Keisari pisti heille koko ajan ylitöitä vaan baksiin. Siitä alkoivat työmiehet pikkuhiljaa kimppaantua ja neekerit saivat siitä opetuksen. Maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna. Pienet neekerit päättivät lähteä Libetchiin keisarin kartanolta. Suunnitelma oli vedenpitävä, sillä he surmaisivat pahan keisarin ja lähtisivät kotiin päin nipeltämään. Maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna. Työmiehet kävivät hakemassa veitsiä ja haarukoita, joilla he pistäisivät keisarin kappaliksiin. Päättäväisinä miehinä he lähtivät kohti keisarin kartanoa. Maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna. Ja sitten ne tekivät seuraavaa. He hiipivät pikkuhiljaa keisarin talolle, jossa hän oli nukkumassa jo keskellä yötä. Maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna. Työmiehet hiipivät keisarin ovelle, hän oli huoneessa nukkumassa. Työläiset avasivat oven ja näkivät, kuinka keisari nukkuu sikeää unta sängyllään. Maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna. Keisari ei voinut aavistaa, mitä hänelle oli tapahtumassa. Yhtäkkiä veitsi ja haarukka vilahtivat ilmassa ja keisari oli pikkuhiljaa kuolemaisillaan. Maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna, maahan keisarin hinna. Ja näinhän siinä vaan perskules kävikin, että keisari olikin sitten mennyttä kalua ja kappaletta. Työmiehet heittivät siitä läskin kappalat reppuun ja lähtivät kotiin päin hipsimään ja he olivat pelastettu